Hyvää päivää. Nyt tehdään Hot Wingsejä Atrian Hornetti kanan tulisesti marinoitu siipi. Tässä on 900 grammaa paketti. Maistetaan näitä ja vähän niinku hifistellään tuossa matkan varrella, pistetään vähän mausteita joukkoon ja sitä rataa, niin lähdetään tekemään. Elikkä tässä meillä on airfryerin vuoka. Tässä on pari tämmöstä, mitä ollaan Temusta hankittu, näitä leivinpapereita. Saa sit vaikka nostettu tosta suoraan lautaselle. En oo ite pitkään aikaa syönyt noita siipiä, niin vähän sen takia kans halusin itsekin tehdä näitä. Näitähän vähän niinku kaikki tekee tonne YouTubeen, niin mä oon vähän miettinyt sen takia, että teeks mä ollenkaan näitä siipiä. Mut tehdään nyt. Ja tässä meillä on nyt nämä siivet. Ja sitten ostettiin tämmönen hot garlic kastike siipiveikoilta Hot Wingsia, ja tuolla on tulisuusastetta, jos näkyy siihen kameralle, niin tää on siinä keskikastissa, niin täytyy jossain vaiheessa maistaa tuota tulisintakin. Vähän näitä kaikkia käydä läpi, et maistetaan tosta vähän. Joo, ihan hyvän makune. Hyvän makune on kyllä. Sitten mä ajattelin ehkä vähän tätäkin sitten dippailla tohon habaneroa poppamieheltä. Most popular shows. Tää on helkutin hyvä kans. Tässähän on tää oma marinaadi kans näissä Atrian siivissä, niin pistetään kumminkin tohon päälle näitä vielä jonkun verran tuohon vielä. Airfryerin 190, tuolla lukee 190 astetta, 22 minuuttia airfryerin, 1 desilitra pistetään tota. Odotas nyt, ota kastike huoneen lämpöön noin 30 minuuttia ennen käyttöä ja ravista hyvin. Kastiketta ei tarvitse erikseen lämmittää. Mut me lämmitetään vähän ja sitten me pistetään sen jälkeen vielä, kun nämä valmistuu, niin lautaselle tota kastiketta. Niin. Mun tekis mieli vähän heittää tota skorpioniakin tänne joukkoon. Pitäisikö? Laitetaan vähän skorppari. Tällästä. Oikein hyvä tämmönen tapasko makua vähän lisää tähän näin. Ehkä tulee hyvääkin. Ihan tolleen pari tippaa. Hyvä tulee. Sitten vähän sekoitusta. Nyt siellä on vähän skorpparia ja sitten vähän sekoitetaan näillä
hanskojen kanssa, niin tarvii käsiä pestä. Sitten aletaan levittää tonne meidän vuokaan näin. Tänne air fryerin vuokaan. Mahtui sinne just ja just. Siinä. Tippaillaan tätä sitten tuolla myöhemmässä vaiheessa ja laitetaan nää tähän ylimmälle. Ei. Puoleen väliin. Ei. Alimmaisen. Ei. Pistetään ylimmäisen ensin. Osataan päättää .com. Ja sitten laitetaan tuohon puoleen väliin, ettei ne palaa. Ettei ne sitten palaa. Pekotin päälle. Ohjeissa oli toi 190 tossa, mutta mä pistän 200 ja minuuttia. Sillä lähetään. Dodi. Nyt vaan odotellaan sitten, että kypsyy, niin palataan kohta astialle. Dodi. Nyt meillä on ollut. Mitä meillä on ollut? 12 minuuttia nää. Aika hyvin on jo värejä näissä. On. Vähän vielä. Vähän vielä joo. Hyvä tuoksu tulee. No niin, alkaa pikkuhiljaa ole meidän vinksit valmiita. Hot Wings. Ei mitenkään jaksaisi odottaa, että pääsisi herkittelemään. Niin 20 minuuttia riitti. Että on sen verran tummunut jo, että on kyllä todella hyvä jo. Kyllä noin yleensä toi, noissa, mitä noissa ohjeissa on, niin mun mielestä sit pitää hiukan mennä kypsemmäksi vielä. Että niistä tulee omaa makuun hyviä. Ja siinä valmista. Uhuh. Ja lautanen tässä näin, niin aletaan laittamaan näitä vinksejä. Tässä olisi nämä meidän Hot Wingsit. Päästään kuule herkuttelemaan. Vau. Wow. Tulee kyllä aivan mahtavaa. Pistetään nämä räpylät siihen malliin, että saa mun mielestä ainoa ja oikea tapa syödä vinksejä on käsi. Mun pitäisi tossa kokeilla vielä myöhemmin noista vinkseistä
vinkseistä kokeilla myöhemmin noista ei-maustetuista, niin niistä pitäisi sitten kokeilla vielä erikseen. Erikseen semmonen sitten video vielä, että pistetään vaan tiettyjä mausteita, niin nyt pistetään tätä siipiveikkojen kastiketta silleen sopivasti, että on tarpeeksi tossa. Sitten pistetään vähän tätä habaneroa. Varmaan näkyy, että tippuu. Noin. Tulee hyvää. Ai ai, että on hyvän näköinen. Nyt meillä on nämä hanskat, niin pystyy sitten hyvin tästä. Uhu. On kyllä oikeasti hyvä. On ihan hyvä toi. Kastike. Siipiveikkoja. Mitä te käytätte yleensä hot wingseissa? Mitä kastikkeita? Mun mielestä on kans todella tärkeä se, että se saa olla tulinen, mutta silleen niinku tietyissä rajoissa välillä, että niinku, et voisi olla, et kumminkin et se nautinto pysyy. Tämähän on mulle aika uutta vielä nämä siivet, niin ei ole paljon näitä maistellut, näitä kastikkeita, niin ei tiedä vielä. Pitää itse lähteä maistelemaan vaan. Niin. Voihan se sitten olla, että sieltä tulee jotain parempaa. Oli kyllä maukkaita. Sitten otetaan vähän piimää. Nämä oli aika mietoja kyllä. Aika mietoja oli nämä kyllä nämä. Tää kastike. Tää. Aika mieto oli. Tääkin on aika mieto. Tähän on vaan 5/10 toi. Mut hyvä ja maukas. Suht niinku skorpioninkin kanssa oli vähän niinku semmonen, että tuntuu semmonen kyllä semmonen polte tuolla suussa, mut ei oo liikaa. Liikaa kyllä, ja ensi kerralla tehdään semmonen
astetta tulisempi siipi, kastike ja marinaadi noihin. Noihin siipiin. Maustamattomiin. Mä en muista, että oliko ne tuolla Reisman ja Sittarin tiskillä, onko ne mistä tuotuja. En muista, olisiko on joku Kariniemen tai joku. Mutta ei mitään, hei. Näihin kuvia ja tunnelmiin. Ja hyvät päivän jatkot kaikille sinne. Se on moro.